sen maan. Kyllä se olisi kiva tällä työntää oikeasti Utsmaille. Kyllä se varmaan vielä joku kaunis päivä toteutuu. Ei varmaan tänä vuonna, mutta joku vuosi toteutuu varmasti. Pääsis vähän lähtemään sinne vaivaiskoivujen luvattuun maahan. Mulla on konottanut jalkaa koko päivän. Se on varmaan arkoksia napattava kotoa naamariin, että alkaa taas parantumaan toi ja näin pois päiten. Pitkä matka kotiin. Kohton ympyrä sulkeutunut, ei mene kaukaa. Ympyrä on kohta sulkeutunut. Et mennään tällä eteenpäin. Tulee muuten se kohta, missä kojahti se supikoira. Satanen oli vauhtia ja minkään en voinut tehdä. En viittinyt satasen pohjus mitään älyttömiä väistöliikkeitäkään lähteä tekemään. Jarrutin kyllä, mutta varmaan ehkä 20-80 varmaan törmäsin. Muovit vähän sinkoili ja sieltä lähti toi sumufalo lähti kiitämään. Se oli jossain tässä kohtaa. Vähän ennen tos kaiteen kohdalla jossain tapahtui tää. Jossain tässä. Mitään en pystynyt tekemään. Harmitti kyllä. On ihan kivoja kipittäjiä noin supikoiratkin tuolla, vaikka ei nyt kauheasti tuttavallisesti tutustumaan, mutta oishan tuokin saanut edellä. Mut joo, ei nyt sitten onnistu. Väistäminen eikä jarruttaminen. Niin nopeasti tuli sieltä. Jees, katsotaan sitten lopuksi vielä toi mittari ja kiitos kun olette seuralle. Tällaista pikkuretkeä tässä aina harrastetaan ja näin. Siellä Tivolis pyöri sitten niin paljon niitä tekijänoikeusalaista musiikkia, että sieltä on pakko raakata raskaalla kädellä. Miten helppo olisi tehdä muuten YouTube-videot, kun ei tarvitsisi välittää taustalla kuuluvista musiikeista. Kun joutuu niitä joutuu nyt sit vahtiin, ettei vaan missään nimessä niitä kuulu. Siinä on taas joku musta kohta. Mikä lienee. Mut joo. Kiitoksia seurasta ja onhan tässä nyt kilsoja tullut jonkun verran. Tulihan tossa samalla vähän huolettua autoa ja käytyä Tivolissa ja laittua keskiseltä vähän öljyä ja näin. Kyllä tästä sattui ja tapahtui kaiken näköistä, että nyt oli pisteenä iipäälle vielä tässä tämmönen iltaoperaatio ja oli siinä matkallakin yksi operaatio. Tää kaikki hyväksi kääntyy. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitoksia paljon teille.